sopii. Ja tulee veto uhi, että siellä Salon Mika myöskin hääräämässä. Nyt pitää syödä se pallo ja kuka siitä? Nyt tulee aika vaarallisesta paikasta vapaa lyönti. Kaataan nytten. Sieltä löytyy yksi raitti ja loput leftejä. Eli sieltä löytyy Västilä raitti, raitin pelaajana. Pelataan siihen Rantalalle. Rantala pallolla pelaa sinne sivuun ja sitten sieltä soi ensimmäisen kerran. Ensimmäisen kerran maali ja sieltä taisi Vähätalon. Oliko Marko, kuka siitä taisi naulaa maalin? Ja siinä oli aika paljon variaatioita, että kummalle puolelle levittää ja ei mitään, hyvä suoritus. Hyvästä paikasta vaperi kyllä noista tehdään. Oliko toi Palmruutti, ketä tosta pääsikin ihan yksin läpi? Nyt Niko vei onneksi pidemmän korin, mutta ei mitään, lähdetään pakkopeli taas käyntiin. Matilainen, Ahola, Matilainen. Matilainen vetää ja se syötää siihen etupussukkaan! Näin! Ja pelitasoihin! 13 minuuttia pelattu, olipa hyvin yksinkertainen YV-kuvio kylläkin. Joo, siinä yritettiin eka vähän hienompaa kuvioa ja erittäin hyvä kuvio sekin. Siinä harmittavasti vaan Dansulta pallo karkasi ja kyllä tästä tietysti Intken-Nikoa voi myös vähän kiittää tästä maalista. Ehdottomasti. Intken-Nikolle kaikki kiitokset ja Matilaisen Nikolta erittäin. Tää on tosi vaikea puolustaa panttereita tää YV, koska siinä on tosiaan 5 semmoista kaveria, jotka voi sen pallon maaliin laittaa. Joo. Löytää Västilän. Salon Mika pelaa pohjaan. Vähätalo. Ui, että kuinka hyvä riisto siinä Roopella. Roope saakko tehtyä maalioihin, että... Ja pelaa siihen! Minkälaisen syötön laittaakaan sieltä kulmilta! Nouluu klätyn! Ja Matilainen sanoi, että kiitos tästä, anna mä tööttää ton pussukkaan. Oliko se siinä taas Roopella läpi, jos se pallo vähän kuin kuuma peruna, mutta... Ei haittaa, jos pystyy jakaa tommosia syöttöjä toi jälkeen. Tilanne on 2-1. Mitä herää kysymys, että oliko se tarkoituksella tuo läpiajo sinne kulmaan ja sai Nikon pelattua tyhjiin. Ja sieltä kaveri vetää pölyt siitä pois, eli Vähätalo pelaa takaisin Rantalalle. Dansu antoi hyvää pientä painetta. Rantala, tuleeko itseveto, ei tuu vetää. Pelataan sinne Vähätalo. Ahola! Olipa tulinen veto siihen etuyläseen. Ei vaatinut toikaan mitään sen kummempaa kuvioa. Ei ollut, että siinä Vähätalo levitti itse jalalla tonne vasemmalle puolelle ja hyvä poikkari siihen. Siinä oli vielä, Saulikin oli siinä hyvin peitolla, mutta se oli hyvä veto. Oli tosi hyvä veto. Ihan siihen yläpussukkaa. Ei mitään tilanne, 2-2-9 minuuttia pelattu toista erää. Nyt on vähän kiire, että alaspäin sieltä tulee Andersson. Andersson hienosti saa siitä peitettyä. Nyt siinä Heikkilä vähän taitaa satuttaa itse. Nyt on Hassilla maalintekopaikka. Hän Hassisen Mikko laittaa pallon verkon perukoille. Hienoa! Hyvä vastahyökkäys siellä. Mikko sytyttää joukkueen. Mikko sytyttää yleisön myös. Veljekset sekä Lea nousee seisoo huutamaan ja... Mahtava tilanne. 3-2 peliä, 4 minuuttia, 26 sekuntia. Onko mitään sanottavaa maalista Matilaiselle? Matilainen heittää järkevästi Aulalle toisen. Vedä vaan, sulla on ihan ok veto välillä. Nyt heitetään Salon Mikalle läpiajo, mutta hän ei saa mitään aikaiseksi. Salo pelaa pohjaan. Siellä Ojala, Vähätalo. Vähätalo saa kyykättyä siitä Roopea. Pelataan sinne. Västilä, Västilä vetää ja ai että kun se menee tolpan kautta sisään. Juuri tuossa muutama minuutti aikaisemmin sanottiin, että on sillä Västilällä tiuka hyvä veto. Hiukan vai tiukka? Eli tiuka hyvä. Sekä että. Pikku kantti siitä tolpan kautta sisään ja ei taas Nikolla sananvaltaa ton vedon suhteen. Ei, hyvä veto. 3-3. Pelaa toiselle puolelle Markolle. Tietysti en voi moittia, koska itse olisin todennäköisesti yrittänyt samaa ratkaisua kuin Dansu yritti. Takaisin Jerelle. Jere pikkusen edelleenkin pomputtaa pallon. Nyt Jere pitää tehdä hyvä ratkaisu. Nyt melkein. Nyt tulee vaarallinen paikka ja ai että mikä kämmi siitä tulee ja Ahola rankaisee noista. Nyt ei tämmöisissä peleissä saa ajautua tommosisiin tilanteisiin, missä joutuu heittämään hätäratkaisuja. Ja nyt te Pirkat siitä erittäin hienosti kääntää. Kyllä tommonen kaveri kuin Aholan Tommi. Aholan Tommi kyllä naulaa noista sissään. Hyvä viimeistely. Oli hyvä viimeistely. Niko pysyy hyvin mukana siinä, mutta toi Ahola maltto viedä pitkälle ja Niko sitten poikittaa siinä ja hieno nosto yli.
Sauli Ahola, Sauli Ahola. Ahola pelaa sinne. Ei kenellekään, no man's landi. Vähätalo pelaa siihen Västilään. Nyt tulee taas erittäin vaarinen paikka ja se on 3-5. Salon Mika painaa siitä, oliko... En nähnyt kuka sen syötti siinä sitten loppujen lopuksi, mutta oli kyllä hienosti pelattu siihen keskustan kautta. Toiselle puolelle ei ollutkaan Salon Mikalla hirveän vaikea duuni laittaa pallo siitä vaan sisään. 5 minuuttia 59 sekuntia pelattu kolmatta erää. Ja kylmää suihkua tarjolla Panteripojille. Turpeinen Aholalle, ei muuta kuin palloa sinne maalille vaan. Toimita ei, nytten tää on rupee olemaan taputeltu pikkuhiljaa. Matilainen pelaa sinne Aholalle. Ahola pyöräytä, vedä ja se on siellä! Ensimmäinen maali, vielä 5 sekuntia aikaa. Sieltä, huhhuh. Sieltä Ahola sai pyöräytettyä ja oliko Roope ketä ohjas siitä. 4-5 tilanne, 5 sekuntia aikaa. Kyllä tässä tuhkimotarina on myöskin. Tää on tehty kerran aikaisemmin. No. Tää on Urbansiin vastaan, jos muistat pari kautta sitten. Niin... Ja siitä tulee Pirkoille vielä ja sekuntia aikaa. Panterit jälleen kerran. Yksi maila rikki. Panterit jälleen kerran tippuu Pirkkoja vastaan sisä Suomen finaalissa. Ja näin Pirkat ovat voittaneet tämän sisä Suomen lohkofinaalin ottelun. Ei jää sanottavaa. Kiitos katsojille. Kiitos. Kiitos Markus. Näkemiin.